Meillä on nyt hieno vieraileva kokki täällä, me naisten päätoimittaja ja me naiset sportin päätoimittaja, joka on yksi ja sama henkilö. Johanna Lahti, tervetuloa, annetaan valtavat taputukset. Ohje on siis tosi helppo. Mutta nyt tehdään siis suolaisia muffinseja. Joo, kyllä vaan. Aha, joo, ja niin, että tähän käytetään tummia jauhoja ja hiutaleita, eli semmoista terveellistä nyt tehdään, kun ollaan täällä terveysmessuilla, vaikka I love me-messuilla, mutta joka tapauksessa sekin on itsensä rakastamista, että syö terveellisesti. Näin, eli tähän tuli 2 desi hiivaleipäjauhoja, ja tähän voisi käyttää myös sämpyläjauhoja. Että jos sattuu ole kaapissa mitä tummia jauhoja vaan, niin kyllä tässä oikeastaan käy. Että tämmöinen runsaskuitunen jauho on kuitenkin tosi mun mielestä ok, että ei niitä valkoisia vehnäjauhoja ehkä tähän muffiniin tarvitse. Ne ei edes näy tuossa, kun tulee punaisia näistä, niin vielä on paljon jauhoja siellä. Tässä sen verran kerron, mitä täällä olet sekoitellut joukkoon, niin siinä on mennyt leivijauhetta, yrttisuolaa ja nyt mulla on rosmariini, joka on tosi vahva. Ja se on aika tämmöinen puinen, että mun mielestä tosi helppo on oikeasti niin kuin saksilla sitten pistää kippoon niitä neulasia, rosmariinin neulasia ja sitten silputa se näin. Toki terävällä veitselläkin, mutta aika kätevä on tämä saksi ja tämmöinen kapea purkki. Ja sitten laitetaan tänne taikinaan. Eli ei todellakaan niin isoina neulasina, muutenhan ne on aika pistäviä sitten siellä muffinissa syödä. Joo, poskestään voi kaivaa. Joo. Ja ihme, jos ei sinne asti tuoksi. Eli ensin sekoiteltiin nämä kaikki kuivat aineet ja sitten hän laitetaan, tämä on niin helppo, niin sitten punajuurisosetta. Ja me ei nyt ole lähdetty keittää tätä, vaikka mulla on näitä apulaistyttöjä, niin me käytettiin tällaista kaupan valmista punajuuriperunasosetta. Ai tuollaista saa. Näin, eli miten nyt tuli käy? Sitten 300 grammaa tätä punajuurta tänne, mä olin mitannut sen tähän valmiiksi. Ja sitten sinihomejuustomurut voin laittaa siihen melkein saman tein, tässä 150 grammaa. Tätä sinihomea, sitähän myydään valmiiksi murustettuna tai voi ostaa paketia murustaa itse. Aika paljon tuli juustoa mun mielestä. Joka on siis hyvä. Mä rakastan aurajuustoa. Joo, ja sitä voi ostaa vähän kevyempänä sitten, jos tuntuu, että on niinku liikaa pelkää sitä rasvaa. Ja ehkä voi laittaa vaan 100 grammaa. Kyllä tämä ohje onnistuu. Mä meinasin, että maistuuko tuo millekään muulla kuin aurajuustolle. Kyllä, tämä varmaan. Tämä suhde vahva. Näyttää. Desikermaa, niin se helpottaa. Mä mietinkin, että onko mä näin kädetön tässä. Mutta tässä kato, se puuttuu aineita vielä. Joo, ja sitten puuttuu yksi munakin vielä. Niin sitten se helpottuu, kun sit pitäisi tulla, niin kuin, jos mä oon mitannut oikein. Olis kukaan valvonut sua nyt täällä. Että mä en laittanut 3 desiä sit jauhoa. Sittenhän sit ehkä ei tullut niitä. Ei varmaan tätä pikkumäärää kermaa kannata nyt säikähtää. Tämä on edelleenkin tämmöisen sporttisen ihmisen ruokaa. Koska tässä oli kevyt kerma ja kyllähän näihin voisi käyttää, jos haluaisi sit soijakermaa esimerkiksi täällä. Arja, mitä juuri nyt siellä tapahtuu? Täällä juuri nyt tulee tällaisia semikokoisia, miksi näitä sanoit, ei nyt ihan kauhean isoja näköjään, koska on tulee 20 kappaletta näitä ja ohjeeslukijat 15. Että vähän koosta haluatko riippuen lisää vielä noita, jos sulla on tossa? No oikeastaan mä ajattelin, että mä laitan näihin vähän lisää. Tämä nyt varmaan tämä 20 on ok. Niin teen siis jaan tämän taikinan näihin muffinivuokiin. Ja niin kuin sanoin, että näissä voisi käyttää silikonisia vuokia, voisi käyttää folio, mitä nyt sattuu olemaan niitä erilaisia muffinipeltejä. Mutta sitten jos käyttää sellaista peltiä, niin kyllä mä voitelisin se sitten. Mutta niissä silikonissa ei tarvitse voidella. Punajuurihan on edelleen hirveän muodikas. Se on ja se maistuu tosi hyvältä kyllä. Niinku juusto ja punajuuri yhdessä niin on niinku vaan aika pettämätön yhdistelmä. Mä siis, mun täytyy sanoa, että ihan sanotaan 3 vuotta sitten opetellut syömään punajuurta. Mä tykkään hirveästi juureksista, mutta niin kouluetikka punajuuri on niinku erottanut minut ja punajuuren toisistamme. Se on älyttömän hyvää nyt, kun mä oon suostunut maistaa sitä nyt niinku niin, että oli sen kanssa semmoinen 30 vuoden tauko, mutta täytyy sanoa hirveän suttaavaahan se vaan on, että olla niinku suojapuku päällä. Voiko niin sarja olla jotain muuta juurista? Voisi olla porkkanasosetta yhtä lailla esimerkiksi tässä. Kyllä vaan. Kauan on jo nyt tuolla ja ne on nyt siellä 25 minuuttia.